pelattaisiko jotain peliä? Pelattaisiko? Joo, okei, hyvä. Joo, pelataan. Eli ajattelin ihan ensin katsoa, että mitä kaikkia tämä kaappi on syönyt, onko siellä turhia, pelataanko näitä kaikkia. Jos ei pelata, niin minä vien vaikka kierrätyskeskukseen tai naapurille, tai sitten ihan annan serkkupojalle tytölle. Ei kun järjestämään. Mitä? Onko näitäkin kertynyt 2 kappaleen? Tavaraa on niin paljon, ettei sieltä löydy yhtään mitään. Sitten tulee tehtyä näitä ostoksia, että ostaa 2 kappaleen. No, ei se mitään. Kyllähän tämäkin tästä järjestyy. Ajattelin asettaa näitä vähän pienempiä pelejä tuonne ylemmässä, isot pelit alas. Mutta katsotaan, mihin asentoon ne oikein päätyvätkään. Entäs sitten, kun näitä pieniä pelejä on kertynyt paljon? Avuksi tietysti tällaisen helpon laatikon, jonne voi sujautua. Näin. Näin pelit ovat järjestyksessä ja kätevästi löydettävissä. Hienoa.